hyvä homma. Aloitellaan täällä taas peliä. Eli Dark Souls olisi kyseessä. Ja katsotaan nyt, miten näin jälkeen. Eiköhän se ole semmoinen hyvä suunnitelma. Tää on kyllä siis, sanotaan nyt, ihan kohtuu haastava peli. Tuossa jäätiin itse asiassa siihen tilanteeseen, että oli kaksi demonia. Demonstraatiodemonia. Karkoileja tuolla. Fire 70. Onko tuo prosenttia vai joku arbituaarinen luku? Täällä on 95, eli tämän pitäisi olla aika hyvä. Kukaan se vaan niin blogatessa. Hello, hello, hello. Näkyykö chatti? Ei se taaskaan näköjään näy. Ei kun näkyy se tossa. Tässä pelissä ehkä toi chatboxin siirrän tänne alakulmaan, niin olisikohan tää vähän ehkä parempi. Mitäs täällä? No vasta aloitellaan, mä kattelen tässä equipmentia. Damage Redux Direct Action tosta kilvestä. Ilmeisesti tää tulee ainoastaan, jos mä niin kun blokkaan. Mitähän tuolla muuten on? Good luck. Okei, täällä on joku demonitaistelu taas. Despere heitä. Fatti. Täällä on hyvät vuorosanat. Vaikeeta tuntuu olevan täällä. Toi hyppyhyökkäys ei ole päällä tietenkään tämä. Niin pitäis olla aika. Noin. Se on ihan hyödyllinen aina välillä. Mut joo, mä pelailin edelleen vanhalla ohjaimella. Eli täytyy vaan taktiikat tehdä sen mukaan, miten tää vanha ohjain antaa myötä. Näin edespäin. Niin on, täällä on taas näitä. Pystyy tätä näköjään käyttämään. Sattumalta oli tuossa ajoituskohdalla ajoituspeli. Eli seuraavaksi olisi ideana, että mennään tappamaan noita karkoileja katolle. Niin, tässä oli seurakunta välissä. Seurakunta täytyy taas tappaa. Ja täytyy. Okei, hyvillä aseilla näköjään toi. Tuu huomattavasti helpommin.
Noin, vähän tota noin debuggingia myös peli. Niin pitkä miakka, niin voi melkein niinku makkaratikulla niin kasa jäi. Tää on niinku makkaraa laittaa tikkuun. Tää on ihan juurikin sitä. Ja sitten vaan niinku taistelussa, että pitäis vaan olla nopeampi ja parempi kuin muut. Mä en edelleenkään oikein tiedä. Täytyis varmaan vaan blokata silloin, kun se kaveri rupee sylkeen tulta. Et niinku en mä nyt oikeastaan muuta tähän tappeluun keksii. Tappumaan. No toi ei ollut ihan nyt juustotusta kuitenkaan. Sanotaan niin, että rupesin ottaa damagea. Ja edelleenkin mä mietin, että mitä tuolle voi tulla henkäsellä. Siis niinku sillain niinku rehellisesti sanottuna. Mulla oli muistaakseni kilpi ylhää, tai sitten ei. Täytyykö tarkistaa videosta myöhemmin. Niin. Aika paljon. Joo, siis se tekee yllättävän paljon damagea. Toi tuli hengitys. Ja siis sen takia toi näyttää niin OP:lta. Statit. Toglet display. Kaverilla ei oo housuja. Joo, tuli. Tuli. Tää on niinku käytössä. Ja sun damage reduction 95 tulesta. Mut eikä se toimi. Tai sitten siinä pitäis olla juuri oikeaan aikaan torjua kilvellä tai jotain. En tiedä. Magia damagea.
vähän ehkä fat rolli, mutta toisaalta mä en halua taas niinku rollata itteeni ulos. Koita torja, kun se puhataan, niin voi olla, että ei ollut kilpi ylhäällä. Joo, hyvin todennäköistä. Se vaan tulee aika yllättäen, että noin kahta vastaan taistelut aina vähän haastavia. Karvan verran tuntuu hitaammalta nyt, kun on housut jalassa. Tää ei taida olla ihan se fat rolli, mutta kuitenkin semi hitas rolli. Se oli siinä. Joo. Ehkä mä otan housut pois ihan oikeastaan. Koska niin. Se on heti, kun menee tonne sisään, niin siinä on niinku valkoista valosta, niin välittömästi on tulossa hyökkäystä. Et siinä on niinku, melkein pitäisi heti sivuutuisketta. Mieluummin ei alas katolta kuitenkaan, sekin on mahdollista. Tää on niitä mukavia pelejä, missä ei ole mitään niinku tämmösiä näkymättömiä seiniä estämässä tätä touhua. Ehkä tätä on vaan kivempi pelata kommandona. Se on niinku kuitenkin niinku ei kestä montaa osumaa, niin miksi vetää raskasta panssaria päälle, että se kestäisi yhden lisää. Ihan eri tuntuma nyt tällä hetkellä. Ei oo raskaita housuja. Ihan eri tuntuma. Yksi mikä oli huonoa tässä pelissä, kun siinä oli Bloodborneista, oli se, että et pysty rollaan vaan kahdella akselilla. PB:ssä pystyy rollaan mihin suuntaan vaan. Toi on muuten ihan totta. Se olisi huomattavasti fluentimpaa, etenkin tämmöisellä konsoliohjaimella. Niin. Lähtee aina välillä vahingossa toi. Tulikin tämä. Tietenkin
pystyy unlockkaamaan sitä rullaamisen joka suuntaan. No okei, okay. Eli se pitää unlockata tässä pelissä. Vielä opukselle. Mä otan noi itselleni käyttöön. Mä uskoisin, että mä pystyn lyömään noi, jos ei rupee ottamaan vaan osumaan. Ja tossa ei nyt mitään vippaskonstia näkynyt heti tässä tappelussa, että pystyis käyttämään. Jaa, alas mennään. Onneksi mä otin retrievalin. Yritän nyt liikaa olla auttamista. Mä en tiedä, onko tässä liikaa auttamista. Ihan oikeesti tässä pelissä. Tietenkin. Taas tosiaan tälle. Jaa, mitähän tuolla voisi? Tässä täytyy olla hyvin tarkoituksenmukaiset liikkeet tässä ohjaimen painamisessa. Sä et saa niin painaa periaatteessa väärää liikettä, koska sitten sä oot lukittu periaatteessa siihen actioniin hetkeksi aikaa. Riippuen mikä se on. Noin. Joskus se onnistui, toisinaan taas ei. Sen on osa pelin hienoutta, kun itse keksii keinot vastustajan lyömiseksi. Joo. Mut se, että annetaanko... Joo, kyllä. Mut siis annetaanko siihen niinku minkälaiset mahdollisuudet, että työkalut, niin se on toinen juttu sitten. Okei, vanhat pelit on vanhoja. Niitä ei voi olettaa, että... Seurakunta nuori löi. En mä vaan saanut. En tiedä mikä. Voi ei, joo. Tässä pelissä pärjää, jos ei ole huono. Ei kannata siis olla huono. E-frame pelasti tossa. Ja tän takia mä tykkään olla nopeampi kuin toi. Koska siis se alkaa olla siinä, että sun täytyy ajoitus olla kohdallaan. Tonnin verran alkaa olla. Muistelisimme parilla tonnilla voi nostaa tasoa tässä vaiheessa, että... Kid good. Joo, kyllä kid good. Ah.
Eli sellainen, että annetaan nyt pelaajalle tässä tämmönen kunnon teurastustappelu. Tässä on valtavasti porukkaa, ja, jotka he hilluu täällä vaikka niitten niinku pomo on kuollut. Mä ilmeisesti otin tämmönen seuraavaan sen mukaan. Mä tykkään tästä, että tää lähtee mukaan. Ei se pysy mukaan. Ei ekaan ollu siellä. No ei, joten jos vois ruumilla torjua, niin... Tosin se olisi kyllä hirveen tehokas. Jo, tässä on vaan tää jatkuva niin kun jauhamisen ongelma, että... Tietysti jos mä oon häviämässä, mä voisin rollata vaan ulos katolta. Koska sitten se ei ehdi rekisteröidä sitä, niin sit se löytyy edellisestä paikasta, missä mä kuolin, niin ilmeisesti noi sielut. No joo. Okei, täytyy lukita tuo ensiksi. Kaveri on pikkeli. Mä kyllä haluan tonne heikomman esikseen kyllä. Okei. Kilpilöi. Nyt mä haluan pois tosta. Stamina tuo huono. Terveys. Normaali short meininki. Rolla karku. Et rolla karku. Joo. No mutta toi on tosi vaarallista juoda parannusjuomaa taistelussa. Mikä on ihan siis taas kerran ihan kiva. Koska siis se tuntuu siltä, upsista, niin kuin silloin olisi joku camelback selässä monissa roolipeleissä. Camelback selässä, missä on parannusjuoma, ja sitten se vaan juo sitä jatkuvasti. Mutta joo, nyt meni vähän paremmin. Mutta se vaan pitäisi pysyä liikkeessä ja... Liikkeessä ja tosiaan niinku... Noi rollaamiset vaan jätön staminan aika hyvin. Hyvä tilannetietoisuus pitäisi säilyttää tässä näin. Tässä meneekin sitten loppupäivä. Tätä jauhoista. Et niinku... Joo, nyt meni paremmin. No joo, mut siis... Tänne se on taas näitä... Opitaan se... Tilannetieto. Tuo muuten tuli nopeammin päälle. Tässä on pieniä tämmösiä niinku käyttäytymisvariaatioita näillä perusvastustajillakin, et selkeästi niinku joskus ne niinku päättää tulla päälle ja joskus taas ei. Et siis sillai niinku, ja kun pelaaja olettaa jotain, niin. Mikä tää? No, tää oli monin peli ilmeisesti. Pystyy lähtee ilmeisesti pistämään monin pelissä päähän selkään niinku noille. Ai niin, ja mähän en muuten käyttänyt sitä erikoismiakkaa. Sillä on pienempi kantomatka, mutta se saattaisi ehkä olla tuossa pomotappelussa taas sillain niinku Drake Swordia siis. Puhun siitä. Se saattaisi olla, näitä vastaan tää makkaratikku on ihan kätevä.
Tuo muuten perustuu... Tuo on ihan kiva, että nimittäin tämä etäisyyden säilyttäminen ja arviointi on tosi tärkeää oikeeta miekkailua. Et niin kun... Välillä vaan on niinku sillä, että kaverilla on parempi... No, kuvakulma. Kaverilla on vaan parempi asema, niin... Mä en saanut lukittua tuota. Itse en ikinä käytä, kun ylpeys ei anna, mutta en syyllistä ketään. Niin summonia, että mä voin summonoida jonkun toisen pelaajan avuksi. Okei, no. Valintoja. Ilmeisesti tää peli paljastaa pahimmat puolet ihmisten egoista. Pelaajan tai tekoäly, niin. Ai, se olisi tekoäly. Tää yritys menee ilman tota sitä erikoismiekkaa. No joo, se olisi ihan hyvä, että ensimmäistä iskua, niin sen väistäisi. Mut siis ihan sustainin kannalta, niin toi... Tarviiko siihen niinku rollia, niin... No rollit vie ton staminan todella nopeesti. Et niinku, tää on hyvin vahvasti mekaaninen just siinä mielessä, että... Se tietty määrä pisteitä kuluu rolliin ja sitten sulla tulee staminaa tietyn verran ja... Osaat siis niin... Osaat. Tuurillahan ne valtamerilaivatkin seilaa. Taas niinku toi oma kummanpaita. Titaniittisardi on ihan kiva löytä. Stamina säätely aika kriittisesti, joo. Varmaan siihen pistää seuraavaksi pisteet.
staminaa nimittäin. Blokkirolli ja sitten toi heavy attack vie varsinkin vie staminaa. Niin joo, totta. Eli periaatteessa sustainin kannalta mun ei kannattaisi pitää tätä blokkinappia pohjassa hirveen usein. No, katsotaan. Ääniä taas on ehkä ollut. No joo. Velipoikaan. Ei vääriä liikkeitä saisi tehdä. Okei, tulee ryntää, mitä on ehkä vähän kyllä. Eka oli aika alassa ja toinenkin meni ottamaan ilmeisesti osumaan. Mä en tiedä minkä takia toi toinen ehti ottaa osumaan, kun mä en mielestäni. Mä ajattelin, äkittääkö ne toisiaan ja ne ei ole immuuneja. Se olisi aika hölmöä. Niin on itseensä varma, joo. Kun siis se oli puolessa hivareissa toi toinenkin. Lopulta. Eli mä voisin periaatteessa houkutella ton toisen liekittämään toista. Joskus näyttää, että toinen on ottanut osuma ja joskus on täydet hopet. Okei. Okay. Interesting. Menee täältä varmaan muuten taktiikat ihan pieleen, jos mä otan sen sapelin, lohikäärmesapelin. Mä nyt sanon sitä sapeliksi, kun sillä se lyö vaan niin kuin käytännössä viiltoja. Sillä tää päähenkin. Tää tulee hiljaa. Tätä ei kannata. Oman mielenterveyden kannalta ei kannattaisi niin säähellätä hirveästi. Toisaalta on ihan kiva, että noin jumittuu toisiinsa. En tiedä mitä noilla tekee, mutta alright. Mulla ei ollut tota Drakeswordi. No onhan se huomattavasti pähempi. Niinku sillä, tällä ei voi tehdä niinku tota. Se tekee tommosen, se ei. Okei, te hyppyhyökkäyksen voi tehdä eteenpäin. Mut se ei muuten tee niin pistoa tuolla. Joo, vastustajat ei tässä pelissä kävele toistensa läpi. Ja se on itse asiassa ihan kiva. Että se on taas niinku yleensä se on sillä, että pelaaja ei voi kävellä jonkun läpi. Mut et tässä ne ei myöskään voi. Eli sitä voi käyttää ihan oikeesti niinku hyväkseen. Tää vaatii sen, että mä tulen lähemmäs. Let's go.
taistelu. Noni, kuolit. Ja niin kuolin minäkin. Vahvempi miehmeeti, se oli juttu, mutta taktiikka ei ollut ihan vielä hyvä. Tuolla näköjään puuttuu häntä tuolla tyypillä. Ei. No siis... Vähän turhaa damakea otin tuossa noin, niin se pienet asiat ratkaisee. Ja se tosiaan niin kuin tässä pelissä niin kuin näkyy, että hyvin pikku asiat ratkaisee. Se on vähän niin kuin e-sportsissa kanssa. Niin pikku asiat ratkaisee. Et asioiden täytyy olla just kohdallaan, että niin kuin te voitatte Fortniteissa jonkun erän. Tuuria reippaasti kanssa mukaan. Jos on Counter-Strikeissa, niin se on hyvin deterministinen se peli. Sanoisin, että lukuun ottamatta tuota, että joo, siellä on liekkiä ja muuta sellaista, ja sä tarvit niinku oikeesti vähän niinku tuollaista niinku habaakin niinku tankata iskuja. Niin tää on enemmän tuntu siltä, että sun kannattaa olla nopea, sulla täytyy olla just tarpeeksi hyvät refleksit hahmolla. Hahmon pitää olla tarpeeksi nopea, että sä pystyt lyömään takaisin ennen niinku hyödyntää ne... No, haavoittuvuuskohdat. Koska niitä mitataan ihan tässä nyt sekunneissa. Ja vähän niinku muista peleistä on ehkä tullut toi refleksinä, että sitten niin lähtis... Pääsee lähelle, niin lähtee tekemään hyökkäystä. Ja mulla lähtee toi hyppyhyökkäys muuten katsojille tiedoksi ihan täysin vahingossa. Kärsivällisyys tärkeämpää, mutta siis... Kärsivällisyyttä tarvii joka pelissä. Et okei, pelit on tehty sillä, että sen pitäisi olla se vaikeusaste. Nousta sun taitojen kanssa samaan tahtia. Mut monissa, muutamissa peleissä on sitten taas niin se tilanne, että on tosiaan niin kun se oppimiskäyrä on kova. Et sun täytyy oppia tietyt jutut heti alussa pelistä, jotta se on mielekästä ja mielenkiintoista pelata. Esimerkiksi Kerbal Space Program, avaruuspeli. Niin sun täytyy ymmärtää periaatteet tosta noin niin kun kiertorata-dynamiikasta, et sä pystyt niin kun pelaamaan sitä täysin. Monethan pelaa ihan hitaalla tankkipiltillä. Joo, mä en ole itse asiassa tutkinut, millä ihmiset pelaa. Mutta se on kai yksi pelityyli. Mutta sitten taas on se toinen ääripää, jotka menee kommandona. Sä voit ilmastakin lyödä. Mä sain hirveästi. Mitä hän näytti? Aika reunalla. Mutta mä sain näitä kamaa. Hyvät dropit muuten. Hyvät dropit. Katsotaan mitä me saatiin.
on toi Balderi, niin karkoile helmi. Karkoile helmi, tollanen. Fire-defi on pikkasen parempi, toi taitaa mennä käyttöön ihan sen takia. On tää kaiken tavoin parempi. Ja kevyempi. Joo, taidamme ottaa käyttöön välittömästi. Sitten. Oliko siinä jotain saappaitakin tipahtii? Sait varusteita. Joo, tää itse asiassa tekee tän niinku ihan kannattavaksi. Se joku karkoile armori tai vastaava. Mikä se toinen? Ei, kun se oli ase. Sehän oli ase tietysti. Joo, kyllä. Tail axe. Se on kans ihan pähee. Täällä haistetaan pitkät tosiaan. Ja se on jostain, mistä lienee solimatelevystä tehty tommonen cosplay-ase, niin se painaa hirveästi. 5 kiloa. Toki oli sitten 6 kiloa toi Drakesworth, että itse asiassa joo, olen ihan oikein. On niin hidas! Ja sitten se taipuu toi terä. Nee, se on näköjään. Joo, se on jonkinlainen. Se on selkeästi niinku lateksimiekka. Ihan selkeästi kumilateksia toi ase. Ruoska kirves, joo, kyllä. Ihan kiva, ulottuvuus, mut törkeä hidas. Toi oli nyt jo ihan oikeesti epäkäytännöllisen hidas toi. Ei sovi mun pelityyliin, ehkä se niille tankkikavereille sopis, mutta... Vahinko oli ihan kiva, mutta taas sitten niin mikä se TPS on, niin voi olla aika huono. Tietysti tuolla niin nämä isot massat saisi ehkä taas niinku... En tiedä, täytyy miettiä. Täytyy miettiä, voisiko tuossa mitään tota noin niin hyötyä. Varsinkin, kun sitä voi käyttää kiinni. Isommat aseet on ihan naurettavan kokoisia, niin ne tuppaa olemaan. Tää on kuitenkin, eikö tää ollut japanilainen peli ainakin osittain? Niillä on tapana käyttää heihin käsittämättömiä. Jäi tuumasta kiinni.
Kaikesta mä en oikeastaan niin hirveästi välitä tällä hetkellä, kun selkeästi tuossa on niin vähän taukoja tuossa pomotappelussa, että ei välttämättä millään tavalla ehdi käyttää sitä. Tuo näköjään nostaa myös puolustusta jostain syystä toi muihin käärmeen hammas ase. Vai mikä liian niinku hännän tota noin niinku nikama toi on. Sielua vaan kasvaa potti jatkuvasti tuolla katolla. Ton verran menee... Puolet staminasta menee niinku... Aa! Nyt huomasin ton, kun päästään ton kilven alas, niin stamina itse asiassa tulee nopeammin takaisin. Joo, eli ei kannata blokata jatkuvasti. Mulla on ehkä semmonen virhe ollut tässä, että mä oon blokannut liikaa. Vaan silloin ainoastaan kannattaa blokata, kun oikeesti tuon tarvittaa. Niinku nyt, et miksei... Niin kannata pitää kilpeä yllä. Okei, hengen tätä hetken aika. Mä oon vaan huomannut, että nää lähtee just nimenomaan tulemaan silloin, kun sulla on kilpi alhaalla. Että se on myöskin niinku tapa. Mut okei, sen ehkä ymmärtää. Tää on taas pelibalanssin juttuja, että... Leveleitä kun läpäsee, no joo. Mitäs näillä leveleillä tekee? Okei, nyt sitten taas vähän staminaa takaisin, eli irrotetaan tosta noin niinku... Kilpinapista sormi. Voi olla, että mulla loppuu vaan stamina, kun mä liikaa painan tätä nappia. Jos yhtään helpottaa, niin nää karkoilet on kuulemma monilla ollut semmonen kompastuskyvi, mistä ei päästy yli. Ja pelaaminen loppuu, että ensimmäinen, jolle on tuottanut hankaluuksia. Joo, ymmärrän. Tässä on aika monta tämmöistä kapeikkoa tässä pelissä. Mikä on itse asiassa... Tämän pelit on kuitenkin, ne on tietyllä tavalla haaste ihmisille, jotka niitä pelaa. Ja peleissä voi olla useita kapeikkoja, yleensä on ehkä yksi tai kaksi. Dark Soulsissa on enemmän näitä kapeikkoja kuin monessa muussa pelissä. Tietysti sun täytyy mikä tahansa peli opetella, miten se toimii. Okei, Kerbal Space Program. Miten sä laukaista raketin kiertoradalla. Se täytyy ensiksi opetella ennen kuin sä voit lähteä vähän... vakavampiin aiheisiin, mutta siltikin niin kun siinä ei välttämättä sen jälkeen, kun sä tajuat sen logiikan, niin ole semmoisia kapeikkoja. Tässä on taas niin kun jatkuvasti ihan tarkoituksella. Tämä on suunniteltu sillä, että on useita kapeikkoja. Kaksi, niin. Tämä on ihan totta. Siis.
pitänyt vaan ottaa ihan kunnolla etäisyyttä tuossa äsken. Valitettavasti se alkoi siinä vaiheessa hengittää, kun mulla oli stamina lopussa, että... Joo, ja tää on ihan kiva suunnitteluominaisuus tässä, pelisuunnittelullinen ominaisuus, että ne erilaisia niin kuin pomoja ja sun täytyy kikkoja käyttää ja eri strategioita. Ja se on niin kuin ihan positiivinen juttu, koska on niitäkin pelejä, missä sä teet periaatteessa samaa juttua koko pelin ajan. Ja se ei ole kivaa pidemmän päälle. Tuossa mä lähdin vähän niin kuin toisessa pelissä niin heti pomon päälle, kun se oli heikoilla. Ja se olisi kannattanut, jos sillä olisi ollut vielä... Jos sillä olisi niin kuin ollut ihan lopussa nämä HP:t, mutta näin ei ollut. Joissain peleissä kannattaa painaa päälle, jos sitten kun saa niin kuin avanteen, mutta ehkä tuossa noin niin voi tulla ikävästi damagea tuosta hengityksestä, niin se ei. Ja sitten kun sä pidät tätä yllä, niin sulla stamina regeneroituu tosi huonosti. Tuossa taistelussa myöskin sun täytyy pitää kilpeä paljon edessä. Niin joo, mä kuvittelisin, että se on niinku, ne on ne faktorit, mitkä vaikuttaa siihen niinku. Se, että on ylivoima ja sitten se, että... Tämmösiä, että sä joudut vaikuttaa pelaamiseen tietysti paljon. Siinä tuli tommonen eräänlainen keskiaikainen versio liikenneruuhkasta. Joo, ne oli vähän turhen innokkaita tulemaan kuolemaan. Nuotiopaikat tulee tutuiksi tässä pelissä. Ja pelaaja menettää sanitynsä ja sitten tulee hullu. Tai sitten siitä tulee sieluton. Ei, kyllähän tällaisen pelaaminen jonkin verran vaatii mielenterveyttä. Tai siis... Mä ymmärrän sen, jos on joku tosi nopea refleksinen ja näin edespäin nopea niinku... Nopea tosiaan niin reflekseissä ja silmäkesikoordinaatiossa tämä voi olla, mutta silloin kun alkaa olla 40, niin siinä vaiheessa tämä ei välttämättä ole ihan helppo juttu. Varsinkaan jos ei lähtökohtaisesti ollut mikään parhaimmat refleksit. Olo tulee jos lopeta. Niin joo, tuo on vähän sama juttu kuin vanhassa Doomissa, siis vuonna 1993 oli tämmönen näin, että joo, että saatana valtaa sun tietokoneen, jos sä lopetat pelaamisen. Mm-hmm.
staminat takasi. Nää kaverit saattaa myös tulla päälle jos tosiaan niinku laskee ton kilven. Kyllä ne muutenkin tulee näköjään päälle. Siis kristillinen peli ja nimenomaan kristityllä. Kai sitten. Tämä siis vanha Doom. Uusi Doomihan kehittää jotain ihan täysin omaa mytologiaansa. Ehkä mä otan tän Drake's Swordin kuitenkin käyttö. Keyframeit ei riittänyt ja se lähti se itse asiassa, se dotki lähti eteenpäin, kun mä olisin halunnut niinku doskettaa etuvasemmalla. Että niin, joo. Kyllä se on ihan kiva, että doskettaa ihan mihin tahansa suuntaan. Koska siis sitten tää suoraan vasemmalle olisi ollut sen kaverin tielle, että tuossa vähän saivat mut ahdistettua kulmaa ja se nyt niinku kostautui sitten siinä se tilanne. Joo, mulla on itse asiassa miekkaluopettaja, miekkalumestari huomautti mulle siitä, että mä vedän niin kuin poloknesalaisessa miekkalussa liikaa kättä taakse siinä vaiheessa, kun mä lähden pistää. Et jonkinlainen refleksi, mikä tulee jostain muualta, mutta niin kuin väärä tapa tehdä, koska se paljastaa aikeet ja siinä menee taas millisekuntia siihen vääränlaiseen juttuun. Herrasmiehiä. Annoimme hänellekin juomatauon. Telegraafia. Dotkettaminen lähti ihan kivasti. Oh,
useimmat vihoiset telegrafio niiden iskut. Joo, ja siis se on taas pelisuunnittelun juttu. Sun täytyy kommunikoida se, että mitä on tapahtumassa niin toiselle pelaajalle. Yleensä se tehdään animaatio-stateillä. Että niin ennen aina, kun hyökkäystään, niin se kaveri menee ja tekee jonkun liikkeen. Okei, pelaajat oppii sen tosi hyvin. Ja mitä mä näen tässä näin, on se, että niillä on useampia steittejä ennen jotain juttua. Että ne vaihtaa, niillä on niinku, onko ne aggressiivisia vai onko ne defensiivisia. Niin ne vaihtaa yllättävän, välillä vähän sattumavaraisesti niitä välillä. Okei, kokeillaan uudestaan. Se, mikä turhauttaa varmaan ihmisiä, on myös tämä, niin kun, että sä joudut niin kun, tekemään tämmöisen korpsevologin tai juoksun niin kun, täältä näin kaukaa. Mutta mä luulisin, että tämä on myöskin niin kun, tapa pidentää peliä ja vähän saada niin kun, pelaajan rentoutumaan pomotappeluiden välillä. Koska monessa pelissähän sä niin kun, voit niin kun, jauhaa sitä pomotappelua, kun se menee oikein. Ja jos se on vaikea, niin ihmiset niin kun, turhautuu siihen. Ja sillä lailla, että tää on niinku eräänlainen rentoutumisharjoitus periaatteessa, tapetaan jotain muita välissä. Et niinku useampi syy, minkä takia niinku tässä on tämmöistä pakollista kulkemista. Mä oon ruvennut katselemaan enemmän tota stamina-mittaria, niin sen takia niinku myöskin vähän taktiikat muuttuu. Oli vaan sellainen aggressiivisesti päälle. Pääsee olla ajatukset miettiä, mitä meni väärin. Periaatteessa joo. Tai sä joudut tekemään vähän eri liikesarjoja, niin sä et muun muassa välttämättä enää tee sitten niin kun, jos sä väärällä liikesarjalla teet, häviät sen pomotappelun, niin sä et periaatteessa sillä lailla sitten niin kun, tee sitä liikesarjaa enää uudestaan, niin, jos sä teet jotain välissä. Joo. Tahtaa tämmösiä juttuja, mitkä sekä ärsyttää, että niissä on ihan niin kun oikeat jutut. Molemmat otti kyllä damakee. Hyväköhän ne vahingossa toisiaan kirveillä? Taas tää sama keskusteluaihe.
Tässä on tunti hakattunut tätä pommotappelua. Tää on tärkeä. Toi tuli kans vähän ahkerasti päälle. Joo. Kannattaa tosiaan pitää tauko. Ehkä mullekin olisi hyvä pitää tauko, jos sanoisin. Audassa. Se tipahti. Mä oon miettinyt, että koska se tipahtaa. 37, 15, 10 kiloa. Vähän takas tota... Se olis pikkasen parempi. No, Janein kanssa sentään niin kuin vielä on toi... Mikä on sotasuunnitelma? Mä lyödään niitä, kunnes ne kuolee. Joo, Baldera Armorin sain tosiaan tossa äsken. Tulta sieltä. Ja mä... Sano, että suunnitelma mikään huono on tähän mennessä. Tässä oppii tuosta staminan manageroinnista muun muassa sen, että mulla on nyt loppus. Baldera Armorin kanssa kyllä tää tekee aikamoista fat rollia, se vaan tulen sieltä onkin parantais 3 pistettä, et se ei ole niinku... Eiku, 6 pistettä. Sekään ei ole silleen ihan hyvä. Mutta... Niin muuta kuin taas... Haastamaan riitaa. Mä haluan myöskään niin tulee rotketta. Selliäkin heti. Viimeinen pullo. Oho!
humanities. Ah, tunti ikkuus. No, olikohan tuolla jossain? Tosta varmaan pääsee jonkin kivaan paikkaan. Niinku tuo minä vai joku muu? Ei. Saattaa olla ehkä. Kyllähän toi on ihan selkeästi, niin toi tehokkaampi ase auttaa ihan huomattavasti tässä tappelussa. Onneksi olkoon. Kiitos. Terve pojat, kuks roikkuu täällä näin. Nyt on sieluja joo. Eli stamina ja strenaa kannattaisi. Mä sanoisin, että staminaa voisi ehkä ihan kunnolla lähteä kehittämään. Dexaa ja strenaa joo, mikä ettei. Mutta stamina toi kannattaisi näistä asetuksista. Mä niin jo asettakin pystyis tosiaan parantamaan, mutta mä sanoisin, että levelloidaan. Okei, 3 000 vaadittiin tasoa. Eli Vitalio oli kestävyys. Endurance on siis tästä mitä. Mikä vaikuttaa siihen, paljon mä pystyn kantamaan painoa mukana? Vaan pelkästään niin strenaa vai? Stamina lähtee kasvaan tuolla. Tää näyttäis tuolta. Vitality on varmaan ihan ok määrä tässä vaiheessa. Explanation on siis okei, eli stamina lisää myös sitä, että paljon pystyy staminaan ja paljon bleedaamisenkin. Joo, kyllä siihen saa, kannattaa näköjään pistää, koska sitten mä pystyisin vetämään ehkä raskaampaa panssaria vaan päälle. Mä sanoisin, että tää on niinku ihan hyvä yhdistelmä. 2 kiloa tulee lisää, tuohon paljon voi vetää päälle. Ja se vaikuttaa taas siihen, että mikä on fat rolli ja mikä on mediumi ja sitten light rolli. Mulla on kai mediumi loadatti tällä hetkellä.
ollut. Strenaan kanssa pikkasen lisää, koska niin kuin Explanation Opsista. Koska se boostaa asehyökkäystä. Joo. Jos mun ei hirveästi tarvitse tappaa, niin mä saan taas yhden taas. Joo, lähinnä toi, että sais kunnon tota noin niinku panssarit päälle, koska nää paremmat aseet tuntuu siltä, että ne on myöskin samalla ne on niin vähän painavampia. Mä otan tän ihan tän käyttöön, koska tää näyttää niin hassulta. Teistä taas nyt tätä näin ihan tämmösiä viattomiin sivusta kärsijöitä. No Bobo Yang on tää hauska. Myöskin aika hidas. Ilmeisesti tekee jotain erikoisdamakea. Kyllä. Näin mäkin kuvittelisin. Fysikaalia. Pikkasen sillä voi blokkia. Mistähän se erikoisdamake näkyy? Bleed resisti on aika kova. Ja poison resisti. Tää hilpari on sitten toinen tämmönen. Okei. Okay. Tää on tämmönen crowd control ase. PS oikeeta hilparia ei käytetä noin. Tällä ei siis voi vaan tökkiä niinku kaukaa. Ei ollut titanisardeja näillä. No. Selvää. Ai niin, siellä oli se kellotori. Mikä piti kattoo tuo ylhäällä. Ai niin, tässä on vielä näitä asiakkaita. Keihällä pystyy samaan aikaan blokkaa ja iskeä. Sitten liikesarjaa vaihtuu, niin mitä hyökkäystä käyttää, pitääkö yhdellä vai kahdella kädellä. Niin joo, okei. Okay. Jollakin asialla pystyy tekemään parkkoja. Tutki taas.
on vähän erilainen. Katsotaan sitä halvennia sitten. Hiilopari. Tuommoinen Hollywood-isku. Okei, tää tekee 2 pyörähdystä, jos se on 2 kädellä. Joo, fiu fiu. Tosta noin, eli... Ilmeisesti 2. tää on ihan hyvä. En tiedä. Siis tossa tarvis taas olla sellainen tilanne, että mä oon piiritetty, mitä ei saisi tapahtua. Että niinku... Rupeen niinku tota käyttämään. Joo, se on siitä juurikin kiinni, että mistä tykkää eniten. Onkohan noin kaikki aseet niin kuin yhtä saman arvoisia niin kuin staminan kannalta, että niin kuin kaikki vie saman verran niiden hyökkäys staminaa. Isot aseet vie enemmän staminaa jne. Okei, toi on myös hyvin tärkeä tieto, että paljon sitä staminaa kuluu, miten sitä kuluu. Periaatteessa kannattaisi käyttää sellaisia aseita, jotka vie vähemmän staminaa. Mutta käytännössä on vähän niin kuin, se ei ole ihan niin yksinkertainen asia kuin DPS-lasku. Joo, pitäisi melkein ihan vakavasti tutkia, että read me message. I did it. ring ahead. Mikä on ring? Ai niin, tää oli se kello, mikä pitää käydä soittamassa. Tässä on ihan selviytymiseen ja teurastamiseen mennyt kaikki aikainen. Tää piti, ja sitten piti jotain muutakin tehdä. Ring the bell, Undead Church. Jotain muutakin piti mun tehdä, mutta en nyt muista. Kellonsoittajalla on kiva työ mennä tonne ylös. Ensimmäinen, niitä oli useampia niitä kelloja, mitä piti soitella. Kenelle kellot soivat? Kaksi kelloa pitää soittaa. Missä se toinen on? Kukas toi on? Greetings. I am Oswald of Kareem. The pardoner. Who appears to like fear? Yet magnanimous are the gods.
Come it out to confess? Or to accuse? For indeed all sins might be. Eli tää on kauppias. Okei, okay. Indicated players. Lista pelaajista, jotka on huijannut pelissä vai? Aa, niin nää, että monin peliin liittyy. Karmic Justice. Tai Miracle. Elikkä tänne, no. Bloodbite Ring. Ring of Sacrifice. Lose nothing upon health. But ring breaks, okei. Okay. Huh. Semmonen mulla taitaa ollakin yksi. Nettiin rupes pätkiin, joo. Mitähän toi Absolution requestaaminen oikeesti on? Poistaa synnit. Covenant. Okei, nää on niinkun faktioita, nää Covenantit. Tää on ihan monin peli juttu. Ihan monin peli juttu. Okei. Jännä juttu. Sitten varmaan piti Firelink Shrineen lähti, mutta ei onnekin siinä. Et sehän oli hissi sinne niin, että se on aika luonnollinen reitti, mutta mä taidan vielä nostaa tasoa, koska pystyn. Tai sitten mä voisin päivittää asetta itseasiassa. Onkohan muualla muita seppiä? Suottaa olla. Se oli mun mielestä aika törkeen hintainen ton lohikäärmen miekan niin päivittäminen, mutta se saattaisi olla ehkä sen arvosta. Jaa, kokeile. Ja mihin tästä pääsee? Siellä on ilmeisesti jonkinlainen kanssa. Tappelus edessä. Vähän turhaa, mutta toisaalta se on mulla nyt varaaseena sitten. Meh. Niin voisin päivittää panssareitakin. Mä vaan tiedä kuinka. Okei, se vaatii Dragon Scalein toi. Ja 10 000 ton Drake Swordin parantaminen, että. Plus vitosen niinku Balderin miekkaa enää parantamaan.
nappiin. Don't be seeing you, man. Be careful out there. Tommonen saatiin, on sitten niin. Pikkasen huonompi, mutta Magicia laihmisia vastaan toki ihan hyvää. Ja se on myöskin kevyempi. Mikähän stability on? Se, että kuinka helposti voidaan stakkeroida ilmeisesti. Täällä on vähän kaikenlaisia reittejä, mitä voi mennä varmasti jo. Jo vielä onnistuu tuo roolu. Noni. Tämä näyttää onnistuvan. Housuja se näyttäisi olevan ihan ok. Toi rooli. Chainit äsken niin. Oi, poise oli sua. Mikähän poise on? Pois. Täti taas. Sitä ei taida olla missään selitetty. Physical defi olisi huonompi. Flame ja lightning olisi kans huonompi tän kanssa. Tätä ilmeisesti kannattaa käyttää. Okei, joo, heti tulee Fat Rolli tosta. Jostain minusta näkee selityksen. Ability to receive attacks without breaking form. Okei. Pois on tällä hetkellä 24. Okei, se olisi huonompi tuolla. Aloitusarmorilla se olisi nolla. Aloitusarmorilla se olisi nolla ihan heittämättä. Mä oon aika pitkään käyttänyt tuota chain armoria, että nyt on varmaan niinku aika vaihtaa tämmösen. Jos tän kerran juuri ja juuri saa niinku toimimaan. Level up. Jos ei mitään muuta keksin, niin level up on. Eli
No sieltä enduraa se. Edelleen, koska niinku mä haluan ehkä jossain vaiheessa hohtia. Okei, edelleen tekee fatroon. Täältä pääsin johonkin. Tää näyttää ihan pomotappelulta kellarissa. Tää näyttää, että täällä on myöskin paljon. Mitä sulla on käynyt? Tää on selkeästi loukkaantunut joskus. Ei suoraan kohti vaan. Mieluummin ehkä että olisi sivuun loskittaa, mutta ei se mitään. Puolilaston barbari, sellainen mörkö. Joo, just sellainen. No ei ainakaan tarvi kauas muuten mennä etsimään sitä pomotappelua. Tää on silleen niinku... sanotaan kiitettävän lähellä. Okei, se ei kannata ton alfan alfahyökkäykseen sentään. Lyö sitten kaikki pois. Hyvin vähän HP tänä jäljellä. Näköjään tuon taakse kuitenkin kannattaa periaatteessa päästä, niin sitten siitä olisi ehkä jotain niin hyötyä. No, en tiedä mikä tuo oli, mutta kiitän. Ennissäkin vastustajissa. Okei. Mä pois tietä, mä en näe mitä toi tekee. Siltä, että yleensä ensimmäinen tappelu on paras ja sitten niin kuin menee huonosti, kunnes sitten löytää sen oppiin, miten pomo käyttäytyy ja näin edespäin. Kevyt rolli olisi ehkä edelleenkin mun pelin tyylillä vähän parempi, mutta täällä on nyt noita esteitä sen verran paljon.
tää patsas periaatteessa. Tuo mega hyökkäys vaan piti kevan. En oo kiffannu miten se pitäis voittaa. Mistä tuo vois ampua kauempaa? Ihan suunnitelmissa. Saan viattomia patsata tää. Oh, tää sattuu, tää sattuu. Ehkä tossa suoraan edessä ei kannata olla. Naps. Kaukaa se vähän ehkä kivempi lyödä, mutta... Päätöntä menoa tuolla kaverilla.
lukee jotain tuossa pään kohdalla. Joo, se on jotain riimukirjoitusta. Joku 3. Kuka osaa norjalaisia riimoja? Tähän vastaava. Tuli mieleen, että mä saatan pystyä aika hyvin tankkaamaan nää loitsut. Mutta en tuota. Näköjään tuon voi blokata. Ihan riittänyt. Kyllä mä ajattelin, että mä en tykkää päättömistä kavereista alakerrassa, niin kyllä se pitäisi niin pistää hengiltä. Sillä lailla. Sitä paitsi niitä ei ole 2. Jos niitä olisi 2, niin se on vähän eri. Tosin niilläkin menikin pari pelikertaa, niin että mä saan ne henkiltä, joten se ei ole. Mä vielä tutkailen tätä.
Toivottavasti sitä seppää ei haittaa, jos mä tapaan sen ainoan asiakkaan tässä näin. No. Ihan lähellä. Demon Titanin. Okei, toi oli demonstraatiodemoni. Hieno. Okei, tästä pääsee jonnekin. Missä ihmeessä mä oon? No toi oli aika alhaalla roikkuva hedelmä joka tapauksessa, kun se oli sen verran hidas, kun sillä puuttuu. Jaha. Mikähän paikka tää nyt on, mutta mä en tykkää liikkuvista pensaista. Tappelin liikkuvia pensaita vastaan 90-luvulla, enkä ole siltikään niistä välitä tällä hetkellä. Mikään tämän paikan nimi on, se olisi kyllä tietää. Dark Root Garden, kiitos. Se on aika hyvin ulottuvia nämä pensaat. Estuksia on vähän vähemmän. Peliä kuulija vastaa. Kyllä, näinhän sen uuin pitää toimiakin. Se pitää vastata niinku kysymyksiin. Tota on sitten joku tyyppi, jolla on tuo pää tulessa. Useampi edes. Pensaat yllättää. Vähän niinku se... Mitenköhän tonne pääsee? Tossa on joku luola ehkä. En näe. On se luola.
Mä en tiedä, tää, onko tää niinku semmonen paikka, mihin mun pitäis nyt olla menossa. Näin näitä näin. Mikäs on niinku niin sanotusti tää ehdotettu reitti tässä pelissä? No, mä oletan, että tää on suunta, mihin mun kannattaa mennä. Nää vilkasin netistä, mutta ilmeisesti tää on näitä lähellä olevia juttuja. Locked by some contraption. Lying in ambush ahead. Kiitos tiedosta. Teidät väijytetään seuraavaksi. Aha, siinä on joku pomotappelu taas. Eli tuosta löytyy pomo. Täältä löytyy... Ja tässä oli se... väijytys. No niin, häirikkökoivut saa... köniin. Opet meni vähän alas, mutta... Täältä jotain karahkoa saa. Blood Red Moss Clump. Okei, jäkälää. No, siinä on joku Hilparin kanssa. Niinpä tietysti. Se känkättiin. Katon, täytyy katsoa toi myöhemmin tää. Tää. Ehkä 4 bossia päivässä on vähän sellainen liikaa. Sellainen kevyt ehkä. Minä olet auttamassa täällä näin, jos homma menee epätoivoksi. No ei se liian harkeso oli. Hyvä. Tonne pääsee jostain niinku... Tai toi on joku poistumistia ilmeisesti, niin jostain toista paikasta. Firelink Shrinea mä en oo luutannut vielä. Semmonen havainto vaan, että se on se yksi hissi alas tuossa lähistöllä. En oo varmaan käynyt muuta täällä. Joka puolella. Tää on kyllä mielenkiintoinen maailma. Epäkuollut ja päätön seurakunta. Niin, Firelink Shrinea ei tosiaan, siellä oli kaikkea mahdollista taukkaa hautuumalla, mitä mä en ole yksinkertaisesti terve. Niin, vielä käynyt muuttaamassa, mutta sinne on se ehkä kiva. Jossain vaiheessa käydä pyörähtämässä. Mut niinkun... Mä sanoisin, että tässä vaiheessa voisi lopetella tähän näin. Tässä oli hyvä tahti menossa. Niin, lopetamme tällä kertaa tämän täältä näin. Ja sitten seuraavalla kerralla niinku varmaan muita pelejä. Mass Effectia jatkan. Tuota olisi kiva, niin Horasee pelata taas niin. Katsotaan, jos tässä on aikaa tässä illalla, niin saatan Horaseekin pelata. Se oli yllättävän mielenkiintoinen tasohyppelypeli. Mutta nauttikaa kesästä.